Terve taas ja tervetuloa Minecraftin juhannuskalenterin pariin. Kuten huomaatte, me luetaan täällä viisauteen kirjaa. Mutta aloitetaan. Tänään on kesäkuun 6. päivä. Vuorossa on juhannuskalenterin 6. haaste. Tämä tietetään. Ja homman nimi on Vapaa putoaminen. Nyt te taas kysytte, että mikä se semmoinen vapaa putoaminen on. Niin no, se on semmoinen minipeli, missä pitää tippua alas mihinkään osumatta. Ja nyt ei muuta kuin portaita pitkin ylös. Että let's do joo nyt. Joo, ja kurkistetaan tosta reunalta alas. Meidän täytyy osua tuohon veteen. No nyt tuntuu olevan vaikea tehtävä. No nyt on tosi vaikea. Joo. Niin on. Tai sit ei. Mutta katsotaan, onnistuuko se alas tippuminen meiltä ensimmäisellä yrittämällä. Susi ykkönen onnistui. Mua nyt kyllä huimaa vähän. Katsotaan, miten teräs onnistuu. Ja teräskin onnistui ensimmäisellä yrittämällä. Hei, me onnistuttiin! Että joo, ei se nyt niin vaikea ollut. Ja aurekirstusta saadaan tänään palkkioksi, arvoisat katsojat. Tämä on terävä porkkana. Voi vitsi! Terävyys vitosella tehostetusta porkkanasta on siis kyse. Joo, kiitos. Että mennään ja asetetaan tuo terävä porkkana omalle paikalle. Tai sitten me voitais vähän kokeilla, kuinka terävä se porkkana on. Mitä Lima sanoo? Voi vitti, kyllä se toimii hyvin. Se on erittäin tehokas ja terävä porkkana. No niin, siinä kuulitte. Terävä porkkana toimii hyvin. Joo, 6. haaste on suoritettu. Juhannus on taas yhtä päivää lähempänä. Kiitos kun katsoit mun tekemän videon ja ei muuta kuin näkemiin.